Morjes vaan kaikille. Minä minä Mikko täällä moi, ja nyt mä olen tällaisen vlogin parissa. Eli voitte ehdotella mitä voisimme tehdä myös näihin videoihin, mitä pelivideoita aloittelen ja niin edespäin. Eli mitä pelivideoita aloittelen. Kun Facecami tulee, voin aloitella kauhupelivideot. Pelaa kauhupelejä Facecamin kanssa. Ja siitä saattaa tulla vähän tilaa ja kaikki pitää niistä videoista. Mutta ensinnäkin Minecraftin PvP-pestystä ja raidauksia. Niin raidauksia ei ole vielä tullut yhtään, mutta PvP-pestyksiä on ihan hirveän paljon. Mutta sitten alkaa Minecraftin Let's Playt ja nämä. Ja jos joku olisi niin ystävällinen, niin tekisi mulle intron. Joo, tai sitten minä teen itse. Mutta niin, että olisi vaan silleen, että niin on. Näin ja joo, eli tällaista vlogia tulee. Tämä oli tällainen lyhyt ilmoitus, eli älkää unsupatko, kun 9 ihmistä oli nähnyt jo se mun iso taukovideo, mutta mä ajattelin sittenkin jatkaa näitä videoita. Joo, eli ajattelin sittenkin jatkaa näitä videoita. Mutta en voi hirveän hyvälaatuisia ja lagittomia videoita tehdä, mutta niin. Tämä oli tällainen pieni ilmoitus. Siinä oli kaikki videot tältä päivää. Nähdään huomenna ja like, subi ja kommentti. Jotenka nyt tulee silleen, että moro.